en uskalla mennä pitemmälle. Ai! Ei saa! Ei saa! Mitä sä siihen hyppäsit? Let's go, let's go, let's go! Ihan hyvä aamu. Ei lähtenyt kuin jalka ja käsi lopetti toimintaa. Mikäs sä oot? How did you get that? Ihan perus hoitajameininkiä. Mitä sä tää alhaalla teet? Saatana, sä oot turpoas. Examine. Tosi vaikee niinku lausu. Miten se lausutaan? Ja mulla on uusi lippis. Se on hieno. Nuorisotyylinen suoralla lipalla. Paniikissa. Ai vittu! Tämä säikähdi, herran jumala sentään. Kiitos kun katsoit. Me nähdään. Moi.